Oikein mahtavaa huomenta kaikille ja tervetuloa tämänkertaisen striimin pariin. Tänään jatketaan samasta aiheesta, mistä aloitettiin puhumaan jo eilen, eli siitä, että mitä tapahtui kristinuskossa antiikin Rooman aikana, kun kristinusko lähti leviämään muiden kuin juutalaisten pariin. Ja tämä on nyt näissä joulun erikoisstriimeissä viimeinen osa, eli seuraavaksi palataan sit vähän muihin aiheisiin näissä striimeissä. Jos missasit edelliset, niin mä linkkaan tuohon alle semmoisen soittolistan, johon ilmestyy pikkuhiljaa niin kaikki tämän teeman noi striimit, niin voit sieltä käydä katselemassa, että jos olet missannut edelliset osat. Ja ennen kuin mä aloitan puhumaan, niin pari disclaimeria, joista ensimmäinen on se, että tämä ei ole uskokeskustelua. Eli me puhutaan siitä, että mitä me voidaan tietää kristinuskon alkuajoista historian tutkimuksen kautta. Eli mä en ota mitään kantaa kenenkään uskoon, en sinun tai kenenkään muunkaan. Ja sitten vastaavasti, jos sua ei kiinnosta uskoasiat ollenkaan, niin sä saatat saada ihan älyttömän paljon irti näistä striimeistä, koska tämä on tosiaan historian tutkimusta. Ja toinen disclaimer on se, että tutkijoilla on erimielisyyttä liittyen moniin asioihin tuossa kristinuskon historiassa, niin mun näkemykset edustaa tiettyjen suomalaisten tutkijoiden näkemyksiä. Ja mä oon linkannut, tai no en linkannut, mutta listannut tuossa description boxissa, että mitä kirjoja mä oon käyttänyt lähdemateriaalina tässä. Että jos sä oot kuullut jotakin vaihtoehtoisia teorioita, niin ne sun kuulemat teoriat ei välttämättä ole millään tapaa väärin, koska tutkijat tosiaan on erimielisiä näistä asioista. Ja vastaavasti se, mitä mä sanon, ei välttämättä ole oikein, eikä myöskään välttämättä väärin. Että mä vaan toistan sellaisia näkemyksiä, mitä mä oon lukenut tietyiltä tutkijoilta. Ja tosiaan edellisellä kerralla puhuttiin siitä, mitä tapahtui siinä ihan alkukirkon aikoina. Eli semmoinen parikymmentä vuotta Jeesuksen kuoleman jälkeen, kun osa noista juutalaisista oli lähtenyt saarnaamaan evankeliumia, eli sanomaan Jeesuksen ylösnousemuksesta, niin pakanoille. Eli sellaisille ihmisille, jotka eivät ole juutalaisia. Et alun perin tosiaan kristinusko on syntynyt juutalaisena herätysliikkeenä juutalaisuuden sisällä. Mutta sitten jo siinä hyvin alussa, niin osa noista juutalaisista lähti saarnaamaan sitä sanomaa sitten näille ihmisille, jotka eivät olleet juutalaisia. Eli nyt me tosiaan puhutaan antiikin Rooman valtakunnan ajoista. Ja siihen aikaan se valtauskonto oli se kreikkalainen kautta roomalainen jumalusko, joka oli semmoinen polyteistinen uskonto, johon kuuluu sellaisia jumalia, jotka on kaikille teille tuttuja, niin kuin Zeus ja Artemis ja tämän tyyppiset. Eli se oli niin kuin tämän ajan se valtauskonto. Jotenka sitten jo hyvin siinä alussa niin kristinuskosta lähti kiinnostumaan sellaiset ihmiset, jotka oli kotoisin tästä kreikkalaisen kautta roomalaisen uskonnon sieltä kulttuurista. Jotenka sitten heille nousi sellainen kiistakysymys liittyen juutalaiseen lakiin, eli Mooseksen lakiin. Ja se semmoinen ensimmäinen oppikiista, josta viime kerralla puhuttiin, liittyi siihen, että tarvitseeko näiden toisenlaisista taustoista kristinuskoon kääntyneiden ihmisten noudattaa Mooseksen lakia vaiko ei. Ja silloin pidettiin parikymmentä vuotta Jeesuksen kuoleman jälkeen Jerusalemissa semmoinen kokous, jossa oli läsnä apostoli Paavali, apostoli Pietari ja apostoli Johannes ja Jeesuksen veli Jaakob ja sitten muita tällaisia sen aikaisia merkkihenkilöitä. Ja he teki sellaisen linjauksen, että pakanuudesta kristinuskoon kääntyvien ihmisten ei tarvitse noudattaa Mooseksen lakia. Ja tästä syystä tämä juutalainen laki, eli Mooseksen laki, niin ei jäänyt elämään kristinuskoa. Mutta sitten jos jatketaan eteenpäin,
Niin tosiaan tässä Jerusalemin kokouksessa hyväksyttiin apostoli Paavalin kanta niin kutsuttuun laista vapaaseen evankeliumiin. Ja tämän jälkeen sitten Paavali oli siis tämmöinen henkilö, joka levitti kristinuskoa tosi voimakkaasti ympäri Rooman valtakuntaa. Hänestä puhuttiin edellisellä kerralla. Paavalin kanta siis tosiaan oli se, että näiden pakanuudesta kristinuskon kääntyneiden ihmisten ei tarvitse noudattaa sitä Mooseksen lakia. Ja tosiaan tämä sitten ihan virallisesti lyötiin lukkoon sit siellä Jerusalemin kokouksessa. Ja tämän jälkeen sitten Paavali jatkoi sitä laista vapaan evankeliumin julistamista. Ja niin kuin on pari kertaa jo aikaisemmissa striimeissä mainittu, niin vuonna 70 jälkeen ajanlaskun alun, niin roomalaisten ja juutalaisten välille syttyi sota, ja siinä sodassa Jerusalemin temppeli ja koko Jerusalem kaupunkina tuhottiin. Ja juutalaiset joutui maanpakoon, tai heidät ajettiin maanpakoon Israelista, ja se heidän maanpako niin kesti ihan nykyisen Israelin valtion perustamiseen asti. Eli juutalaiset siis, heille kävi tämmöinen iso katastrofi silloin vuonna 70 jälkeen ajanlaskun alun, kun sitä ennen niin heillä oli ollut aika semmoinen vankka toiminta siellä Israelin alueella. Eli tässä Jerusalemin temppelin tuhon ja tämän epäonnistuneen juutalaiskapinan jälkeen näiden juutalaiskristittyjen merkitys kristinuskossa väheni. Ja tämän jälkeen kristinuskoon vakiintui sellainen käsitys, että kristinusko on juutalaisuudesta kokonaan irrallinen oma uskontonsa. Kun aikaisemmin oli ajateltu, että kristinusko on eräänlainen juutalaisuuden suunta, mutta jo tässä hyvin tässä varhaisessa vaiheessa se juutalaiskysymys niin katosi kristinuskosta. Ja tämä apostoli Paavali, joka teki näitä tällaisia massiivisia lähetysmatkoja ympäri Rooman valtakuntaa, niin hän perusti uusia seurakuntia erityisesti kreikkalaisille alueille. Ja tästä syystä kristinuskoon tuli koko ajan enemmän ja enemmän vaikutteita kreikkalaisesta kulttuurista, koska tosiaan ne henkilöt, jotka sit rupesi kristinuskoon kääntymään, niin oli näitä kreikkalaisia, eli näitä, jotka oli elänyt hyvin toisenlaisessa kulttuurissa ja hyvin toisenlaisen uskonnon piirissä kuin juutalaisuus. Ja vilkaistaan vielä muistin virkistykseksi karttaa, josta niin kuin asettuu perspektiiviin se, että missä tämä Paavali pyöri silloin, kun hän levitteli tätä uutta kristinuskon oppia. Eli tässä on nyt Välimeren kartta, ja kristinusko on tosiaan syntynyt täällä Israelissa. Täällä on Jerusalem. Tässä on nykyinen Turkki. Tässä on Kreikka. Tässä on Italia. Täällä on Rooma. Niin tämä nykyisen Turkin alue oli tähän aikaan kreikkalainen. Eli täällä oli antiikin ajan kreikkalaisia sellaisia mahtavia kaupunkeja täällä nykyisen Turkin alueella. Ja tämä on nyt yksi niistä Paavalin lähetysmatkoista. Että hän tosiaan teki 3 kappaletta sellaisia isoja matkoja. Mutta tästä näkyy, että Paavali pyöri nimenomaan Kreikassa. Eli tässä on Korinttia, Ateena tässä. Ja tämä koko alue on kreikkalainen ja myös tämä alue oli kreikkalainen. Jotenka ne ihmiset, jotka sitten tuli mukaan kristinuskoon, oli kreikkalaisia ja he edusti kreikkalaista kulttuuria. Ja se, että miten tämä kreikkalainen kulttuuri ja kreikkalainen tapa ajatella rupesi sitten tulemaan kristinuskoon, niin tästä on esimerkkejä jo Raamatussa, eli Uudessa testamentissa, joka on tämä kristinuskon tämmöinen pyhä kirjakokoelma, eli kaanon. Eli Uudessa testamentissa on sellaisia tekstejä, joista voidaan päätellä, että kirjoittaja on ollut tästä kreikkalaisesta uskonnosta kristinuskoon kääntynyt pakana kristitty. Eli joku muu kuin juutalainen. Esimerkiksi eräs tutkija, kenen kirjaa mä olen käyttänyt lähteenä tässä, niin hän väittää, että apostolien teot on tällainen pakana kristityn kirjoittama kirja Raamatussa.
Ja apostolien teot siis tosiaan on kirja, joka sisältyy Uuteen testamenttiin. Jos haluat sen lukea, niin voit mennä ihan netistä ilmaiseksi lukemaan, ellei sulla ole Raamattua kotona. Niin tämä apostolien teot on tosiaan Uudessa testamentissa semmoinen teksti, jossa kerrotaan Paavalin ja muiden apostolien seikkailuista ja mitä nämä teki, nämä apostolit, heidän elämässään. Ja mun mielestä tämän tutkijan analyysi tästä apostolien teoista on tosi mielenkiintoinen. Ja mä luen teille nyt muistiinpanot, jotka mä oon aikoinaan tehnyt tästä tutkijan kirjasta sellaisesta pätkästä, joka koskee tätä apostolien tekojen tekstiä. Apostolien tekojen tarkkaa kirjoittamisajankohtaa on mahdoton määritellä, mutta se kuuluu niin kutsuttuun jälkiapostoliseen aikaan. Usein se sijoitetaan noin vuoteen 90 jälkeen ajanlaskun alun. Ja jälleen perspektiivinä, että Jeesus on kuollut noin vuonna 30 jälkeen ajanlaskun alun. Eli tämä apostolien teot on noin vuodelta 90. Kirjoituspaikasta esitetään vain arvailuja. Kirjoittaja on sama kuin Luukkaan evankeliumin kirjoittaja. Hän oli pakana kristitty, joka kirjoitti ensi sijassa pakana kristityille. Kirjoittaja on suuresti arvostanut juutalaista perintöä ja Septuagintaa. Ja Septuaginta on Vanhan testamentin kreikankielinen käännös. Mutta juutalaiseen lakiin liittyvät väärinkäsitykset viittaavat siihen, että hän on ollut pakana kristitty. Kirjoittaja ei myöskään näytä tunteneen eri apostolien erityiskorostuksia, sillä esimerkiksi Pietari ei näytä opetuksissaan eroavan Paavalista. Paavali on apostolien tekojen mukaan lakia noudattava juutalaiskristitty ja nimenomaan Pietari ottaa rohkean askeleen ja kastaa ensimmäisen pakanan. Paavalin vaiheiden kuvauksessa on ilmeisiä virheitä ja kirjoittajan kuvaukset poikkeavat Paavalin kuvauksista olennaisilta osilta. Kun tosiaan Uudessa testamentissa on myös tämän Paavalin oikeita aitoja kirjeitä, joissa hän itse kertoo niin tapahtumista, niin apostolien teoissa tosiaan samojen tapahtumien kuvaukset poikkeaa siitä, että mitä Paavali itse on sanonut. Apostolien tekojen kirjoittaja ei ole niiden tapahtumien silmin näkijä, mitä hän kuvaa. Tyylillisesti apostolien teot noudattaa antiikin ajan historian kirjoituksen sääntöjä. Antiikin tapa tuottaa historian kirjoitusta poikkeaa olennaisilta osilta modernista ja ne ovat lähinnä niin sanottuja historiallisia romaaneja. Kirjoittajat painottivat paljon nykyisiä historioitsijoita enemmän kirjan ulkonaisesti kaunista muotoa ja sisällön kiinnostavuutta. Lukija oli saatava viihtymään ja tapahtumia dramatisoitiin. Kirjoittaja pyrkii korkeatasoiseen kirjalliseen ilmaisuun ja tyyliin. Hän viljelee viittauksia ja sitaatteja kreikkalaiseen sivistykseen, kuten runoilijoihin sekä kreikkalaiseen kulttuurihistoriaan. Paavalin puheesta Areiopagilla löytyy useita kreikkalaisen retoriikan hienouksia. Areiopagi on siis semmoinen paikka, joka sijaitsee Ateenassa, ja se on varsinkin tämän kreikkalaisen filosofian historian kannalta sellainen tosi keskeinen paikka. Ja tässä tosiaan apostolien teoissa Paavali pitää puheen täällä Areiopagilla. Kirjoittaja tuntee Ateenan keskeisiä kulttuurinähtävyyksiä ja ateenalaisten tapoja. Kirjoittaja on hyvin tajunnut, ettei Paavali ole keskustellessaan ateenalaisten kanssa voinut vedota juutalaisiin pyhiin kirjoituksiin sanojensa vakuudeksi, joten juutalaisen raamatun sijalle tulevat kreikkalaiset runoilijat. Ja tässä on lainaus. Jumala ei kylläkään ole kaukana yhdestäkään meistä. Hänessä me elämme, liikumme ja olemme. Ovathan muutamat teidän runoilijannekin sanoneet, me olemme myös hänen sukuaan. Lainaus päättyy. Sanat, hänessä me elämme, liikumme ja olemme, on sitaatti persialaissotien aikaan eläneeltä kreetalaiselta Epimenidekseltä. Sanat,
me olemme myös hänen sukuansa, on katkelma noin vuonna 310 ennen ajanlaskun alkua mahdollisesti Tarsoksessa Paavalin kotikaupungissa syntyneen Aratus-nimisen runoilijan kokoelmasta, jonka sisältö muutenkin muistuttaa Paavalin Areiopagi-puhetta. Puheeseen liittyy paljon viittauksia yleiseen kreikkalaiseen filosofiaan ja jumalauskoon. Kirjoittaja pyrkii myös, varsinkin teoksensa alkupuolella, jäljittelemään Septuagintan seemiläisvärittäistä kielenkäyttöä. Kirjoittaja antaa myös apostolien puhua tärkeissä yhteyksissä arvokkain raamatullisin sanankääntein. Kreikkalainen kuulijakunta oli meitä paljon herkempi huomaamaan tämän tyyppistä tyylin vaihtelua ja antamaan sille arvoa. Kreikan kirjallisuudessa esimerkiksi ylläpidettiin keinotekoisesti eräitä murteita, koska määrätyt kirjallisuuden lajit voitiin esittää vain niiden sävyttämässä kieliasussa. Ja mun mielestä tämä oli tosi kiinnostavaa, että tässä niin kun kreikkalainen henkilö puhuu toisille kreikkalaisille tässä apostolien teoissa, mikä on niin kun tosi niin kun kiinnostava ajatus. Et tosiaan niin kun, Uudessa testamentissa on tosi paljon eri kirjoittajien tekstejä, ja ne tekstit on peräisin eri ajoilta, tarkoitettu eri yhteyksiin eri ihmisille. Ja sitten ne on parisataa vuotta myöhemmin näitä kirjoituksia vasta sitten ihmiset kokoilu semmoiseksi kokonaisuudeksi, josta lopulta muotoutui sitten tämä uusi testamentti. Ja Uudessa testamentissa on muitakin tekstejä, joissa on vaikutteita esimerkiksi gnostilaisuudesta ja Platonin ideaopista. Ja gnostilaisuus ja Platonin ideaoppi oli nimenomaan kreikkalaisen kulttuurin piirissä vaikuttaneita asioita. Ja tämä gnostilaisuus oli semmoinen mysteeriuskonto tohon aikaan antiikin Roomassa. Ja tämmöiset mysteeriuskonnot oli nimenomaan tämän hellenistisen kulttuurin piirre. Ja jos sua kiinnostaa, että mitä kaikkea tällaisia mysteerikultteja siihen aikaan oli, niin mä oon linkannut tuossa description boxissa sellaisen Wikipedia-artikkelin, joka listaa niitä. Ja siinä listassa sä voit kliksutella auki niin kuvaukset niistä kulteista. Että tää oli tosiaan siis ihan niin kuin normaali asia kreikkalaisten ja roomalaisten uskonnollisuudessa, tällaiset mysteerikultit. Ja gnostilaisuus oli niistä siis yksi. Ja tosiaan Uudessa testamentissa on joissakin teksteissä vaikutteita tästä kreikkalaisesta gnostilaisuudesta. Esimerkiksi hebrealaiskirje ja Pietarin kirjeet ja Johanneksen evankeliumi on Uudessa testamentissa tällaisia tekstejä, joissa on gnostilaisvaikutteita. Ja gnostilaisuus oli siis mysteerikultti, jossa oli todella voimakas jako hengen ja ruumiin välillä, eli tämmöinen hengen ja ruumiin dualismi. Ruumis oli jotakin pahaa ja henki oli jotakin hyvää, ja gnostilaisuudessa pyrittiin irrottautumaan materiasta ja sitä kautta ruumiillisuudesta. Ja tähän liittyi semmoinen oikean ja salatun tiedon omaksuminen. Eli se, että miten sä niin kun saavutat tällaisen määränpään, niin se saavutetaan tällaisen oikean tiedon omaksumisella. Ja se tieto on jollakin tapaa salattua. Ja tällainen tapa ajatella ei kuulunut juutalaisuuteen ollenkaan. Et juutalaisuudessa on hyvän ja pahan dualismi, mutta ei hengen ja ruumiin dualismia. Eli tämä tämmöinen hengen ja ruumiin dualismi on tullut kristinuskon kreikkalaisuudesta. Mutta Uudessa testamentissa on myös sellaisia tekstejä, joissa otetaan kantaa gnostilaistyyppisiä oppeja vastaan. Esimerkiksi niin kutsutut pastoraalikirjeet on tällaisia. Esimerkiksi ensimmäinen ja toinen kirje Timoteukselle ja kirje Tiitukselle on tällaisia tekstejä Uudessa testamentissa. Vaikka kristinuskoon tuli tiettyjä vaikutteita gnostilaisuudesta, niin kristinusko ei kuitenkaan sitten lopulta ole gnostilaisuutta. Ja nämä alkukristityt halusi sitten tehdä tosi selkeän rajanvedon tämän niin kuin itsensä ja tämän gnostilaisuuden välille, että ne sitten on lopulta kuitenkin kaksi eri uskontoa, vaikka vaikutteita tuli kuitenkin kristinuskoon sieltä. Ja näissä pastoraalikirjeissä myös korostetaan sitä, että täytyy uskoa oikeaan oppiin. Eli tässä kohtaa tuli
kristinuskossa ajankohtaiseksi kysymys siitä, että mitä tällainen oikea oppi on. Eli korostuu kysymys oikeasta opista ja siihen, että mihin kuuluisi uskoa, minkälaiseen oppiin täytyy uskoa. Et, ei enää riitä se, että uskoo, vaan pitää uskoa NS oikein. Ja tällaista ei ollut siinä ihan alussa. Ja tuohon aikaan myös syntyi niin kutsuttuja vääriä oppeja, joista käytetään nimitystä harhaopit. Olette ehkä kuullut sanan, tai olette varmasti kuulleet sanan harhaoppi tai harhaopettaja. Niin tämä tulee siitä, että tosiaan tässä alkukirkossa oli jonkin aikaa sellainen tilanne, missä niin kuin ihmiset ei olleet yksimielisiä siitä, että mikä se oikea oppi on. Eli koska sitä niin kuin kirkkoa nykyisessä muodossa ei ollut vielä muotoutunut. Ajan mittaan sitten tietyt tulkinnat asioista niin julistettiin virallisesti harhaopeiksi. Ja nämä oli sitten niitä vääriä tapoja uskoa. Ja seuraavan noin 200 vuoden aikana käytiin useita kirkolliskokouksia, joissa kirkon opeista neuvoteltiin ja tällaiset tietyt olemassa olevat näkemykset julistettiin virallisesti harhaopeiksi. Eli tässä kohtaa sitten alkoi tulla mukaan politiikkaa tähän hommaan. Eli nämähän on ihan tämmöisiä sopimusasioita, että niin kuin kokouksissa jengi kokoontuu keskenään neuvottelemaan siitä, että mikä se meidän virallinen oppi on ja mikä on virallisesti harhaoppia. Ja tällaisia kirkolliskokouksia tosiaan oli siis erittäin monta seuraavan noin 200 vuoden aikana. Eli vuodesta 100 vuoteen 300-400, eli siinä myöhäisantiikin aikana, niin oli paljon näitä kirkolliskokouksia. Ja osana tätä oikean opin muovaamista oli se, että piti tarkasti rajata se, että mitä liikkeellä olevia kirjoituksia voidaan pitää niin sanottuina pyhinä kirjoituksina, eli virallisena oppina, ja mitä ei voida pitää tämmöisenä virallisena oppina. Ja näitä tämmöisiä erilaisia kirjoituksia tai kristillisiä kirjoituksia oli siis liikkeellä hyvin paljon, että ne mitä Uudessa testamentissa on, niin ne on vaan niin kuin tietty kokoelma niitä, mutta niitä tekstejä on vaikka kuin hurumykket. Eli tässä kohtaa tuli ajankohtaiseksi semmoinen, että ihmiset halusivat rakentaa tällaisen virallisen pyhän kirjakokoelman, eli kaanonin. Ja tästä ajatuksesta sitten lopulta ajan kanssa syntyi tämä meidän Uusi testamentti. Mutta se oli aika pitkä prosessi, että minkä kautta se Uusi testamentti syntyi, että se ei vaan niin kuin yhtäkkiä syntynyt. Ja tämän Uuden testamentin sisältö oli sopimuskysymys. Että mitä siihen otettiin, niin siihen asetettiin tietyt kriteerit, että millä perusteella, tai että mitkä ne on ne kriteerit, jonka perusteella jokin teksti voidaan virallisesti sopia, että se on niin kuin pyhä kirjoitus. Ja kriteerejä asetettiin 4, joista ensimmäinen oli se, että sen tekstin piti olla katollinen, eli yleinen. Ja sana katollinen tarkoittaa siis yleistä. Et nykyään se sana katollinen esiintyy hirveän, tai ihmiset assosioi tämän niin kuin sanan katollinen tähän nykymuotoiseen katolliseen kirkkoon, mutta siis sana katollinen tarkoittaa yleistä, eli koko sitä kristikuntaa koskevaa. Eli tämä ensimmäinen kriteeri oli se, että tämän tekstin piti olla katollinen, eli sen piti olla koko kristikuntaa koskeva, eikä vain jotain tiettyä kuppikuntaa koskeva. Toinen kriteeri oli se, että sen tekstin piti olla apostolista alkuperää. Kolmas oli se, että tekstin piti kuulua seurakunnassa julkisesti luettuihin kirjoihin. Ja neljäs oli se, että tekstin piti olla puhdas harhaopeista. Mutta se, että mitä sitten luettiin harhaopeiksi, niin käsitys siitä muotoutuu vasta sitten niin kuin noin 200 vuoden aikana. Ja tämä Uuden testamentin kokoaminen aloitettiin toisella vuosisadalla jälkeen ajanlaskun alun, eli vuosien 100 ja vuosien 200 välissä, mutta se Uuden testamentin lopullinen muoto tuli vasta 4. ja 5. vuosisadalla. Eli meni siis 200-300 vuotta ennen kuin ihmisillä oli yksimielisyyttä siitä, että mikä on sen pyhän kirjakokoelman se niin kuin varsinainen sisältö. Jos tosiaan oli aika pitkää lopulta sellainen aikakausi, jolloin ihmisillä oli erimielisyyttä siitä, että mitä siihen kaanoniin kuului. Ja sitten esiintyi sellaisia
ihmisiä, joilla sitten, jotka niin kuin opetti erilaisia käsityksiä siitä, että mitä on, tai mitä on pyhiä kirjoituksia. Eli oli tämmöisiä vähän niin kuin kilpailevia kaanoneita sillä jonkin aikaa, kunnes se sitten vuosina 400 ja 500 sitten lopulta niin kuin lukkoon lyötiin, että mitä ne on. Mikä on niin kuin mielenkiintoista, että näinkin kauan meni siinä. Ja Uuden testamentin ulkopuolelle jäi useita kirjoituksia, joista monet on itse asiassa vanhempia kuin monet sellaiset kirjoitukset, jotka lopulta otettiin mukaan Uuteen testamenttiin. Ja näitä kirjoituksia kutsutaan apostolisten isien kirjoituksiksi. Ja nämä on varhaista kristillistä kirjallisuutta, jotka syventää ymmärrystä alkukirkon ajoista. Ja se, että minkä takia näitä sitten jätettiin sen tai niin kuin virallisen kaanonin ulkopuolelle, niin tutkijat on selittänyt, että koska niiden sitä apostolista alkuperää ei pystytty todentamaan, niin ne sitten sen takia jätettiin pois. Ja jos sua kiinnostaa nämä apostolisten isien kirjoitukset, niin ne on käännetty suomeksi ja niistä on koottu kirjakokoelmia. Ja mä oon linkannut nyt tuohon description boxiin sellaisen Wikipedia-artikkelin, jossa kerrotaan, että mitä ne apostolisten isien kirjeet on. Ja siellä on myös siinä listassa artikkeleita, kun kliksuttelet sieltä auki, niin saat auki sellaisia artikkeleita, joissa kerrotaan niin kuin lyhyesti niiden tekstien sisältö. Ja niissä Wikipedia-artikkeleissa on käytetty lähteinä sellaisia kirjoja, joissa on sitten kokonaisuudessaan ne tekstit. Eli niin kun suosittelen ehdottomasti, että jos tämä aihe kiinnostaa, niin etsit käsiisi ne tietyt kirjat. Sä saat selville, mitä ne kirjat on, kun menet lukemaan Wikipedia-artikkeleita, tai kun googlaat, että apostolisten isien kirjoitukset, niin silloin sä löydät ne suomenkieliset kirjat. Ne todennäköisesti löytää kirjastosta tai sit saat tilattua jostakin. Eli nämä tosiaan on siis jopa vanhempia nämä tekstit kuin monet sellaiset tekstit, jotka on sit lopulta otettu Uuteen testamenttiin mukaan. Ja nämä nimenomaan syventää tietämystä ja ymmärrystä siitä, että minkälainen meininki oli silloin alkukirkon aikoina. Miten ihmiset ajatteli silloin ja mitä silloin tapahtui. Ja nämä on tosi mielenkiintoisia nämä tekstit. Suosittelen teitä tutustumaan. Et kliksutelkaa tuolta description boxista linkit auki. Ja voitte mennä itse lukemaan enemmän. Mutta seuraavaksi hypätään vähän sen katsomaan, että mitä oli nämä näkemykset, jotka silloin noin 200 vuoden aikana julistettiin harhaopeiksi. Eli minkälaisia näkemyksiä tällöin alkukirkon aikoina oli kirkon piirissä? Ja mitä näkemyksiä sitten seuraavan 200 vuoden aikana julistettiin harhaopeiksi? Osa näistä näkemyksistä muodostui jopa kilpaileviksi kirkoiksi. Ja osa näistä opeista levisi jopa tosi laajalle, kunnes ajan kuluessa ne jäi sitten tämän kirkon valtavirran jalkoihin. Ja tässä kohtaa nyt, jos esimerkiksi itse lähdette lukemaan tästä asiasta lisää, niin tosi usein nousee esiin sellainen termi kuin katolinen kirkko. Eli osa näistä harhaopeista, tai niin kutsutuista harhaopeista, niin niistä muodostui kilpailevia kirkkoja. Ja nyt se, että minkä kanssa ne kilpaili, oli katolinen kirkko. Mutta se, mitä tässä historian kohdassa kutsutaan katoliseksi kirkoksi, ei ollut se nykymuotoinen katolinen kirkko, koska sitä nykymuotoista katolista kirkkoa ei tässä kohtaa ollut vielä muodostunut. Eli nyt kun käytetään sanaa katolinen, niin se tarkoittaa sitä yleistä. Eli se tarkoittaa sitä kirkon sitä semmoista virallista valtauomaa, mutta se ei siis tosiaan tarkoita tätä nykymuotoista katolista kirkkoa, eli niin kuin älkää takertuko siihen katolinen kirkko-sanaan. Me tosiaan puhutaan tässä kohtaa vielä antiikin ajan historiasta, ja katolista kirkkoa nykymuodossaan ei ollut vielä muotoutunut silloin. Eli jos mä välillä käytän sanaa katolinen, niin se tarkoittaa sitä kirkon valtauomaa, sitä virallista kantaa, mutta mä yritän nyt välttää sitä katolinen sanaa kuitenkin, koska ihmiset reagoi siihen niin voimakkaasti. Mutta tosiaan osa näistä opeista tai näkemyksistä siis muodostui jopa kilpaileviksi kirkoiksi tämän kirkon valtauoman kanssa,
kunnes sitten ajan kuluessa kävi niin, että ne jäi tämän valtavirran jalkoihin ja sinne niin kuin lakkas olemasta. Ja ensimmäinen näistä, jonka mä mainitsen, on sellainen kuin markionilaisuus. Ja markionilaisuus oli yksi näitä ensimmäisiä tämmöisiä kilpailevia kirkkoja, ja se oli yksi kaikkein vaikutusvaltaisimpia. Ja tutkijat on sanonut, että nimenomaan tämän markionilaisuuden takia niin siellä katolisessa kirkossa, eli siellä kirkon valtauomassa, tuli semmoinen iso halo siitä, että meidän täytyy nyt rajata se, että mikä se on se meidän virallinen oppi ja mikä ei ole. Ja tämä markionilaisuus lähti tällaisen Markion-nimisen kirkollisen johtajan kristinuskon tulkinnoista. Ja minkälaisia tulkintoja tällä Markionilla oli, niin esimerkiksi hänen mielestä vanhan testamentin Jumala ei ole sama Jumala kuin kristinuskossa Jeesuksen isä. Eli Uuden testamentin ja vanhan testamentin Jumala ovat kaksi eri Jumalaa. Ja tästä syystä tämä Markion ei ollenkaan hyväksynyt vanhaa testamenttia. Ja täällä Markionilla oli hänen ajattelussa todella voimakas hengen ja ruumiin dualismi, ja hän piti kaikkea ruumiillisuutta saastaisena. Ja Markionin mielestä Jeesus ei tämän ruumiin saastaisuuden takia ollut koskaan syntynyt ihmisenä, vaan Jeesus oli ilmestynyt maailmaan aikuisena henkiolentona. Eli hän niin kuin kielsi tämän Jeesuksen ihmiseksi syntymisen kokonaan. Ja tämä oli nyt sitten ristiriidassa tämän kirkon valtauoman näkemyksen kanssa, koska kirkon valtauoman näkemys oli se, että Jeesus on todella syntynyt ihmiseksi ja myöskin elänyt oikeasti ihmisenä. Ja tämä Markion perusti kokonaan oman markionilaisen kirkon ja hän perusti omia seurakuntia. Ja nämä oli tällä toisella vuosisadalla jälkeen ajanlaskun alun niin erittäin merkittävä katolisen eli yleisen kirkon kilpailija. Ja tämä markionilaisuus oli tämän gnostilaisuuden haara tai suuntaus. Eli heillä oli tämä erittäin voimakas tämä tämmöinen hengen ja ruumiin dualismi siinä opissa. Ja tämä Markionin oppi edusti niin kutsuttua doketistista oppia. Eli oli olemassa tämmöinen doketismi-niminen oppi siihen aikaan. Ja tämän doketismin mukaan Jumalan poika ei ole inhimillinen, eikä ole koskaan ollutkaan inhimillinen. Et Jeesus-niminen henkilö oli vain ihminen, johon Jumalan poika meni jonkinlaisena henkenä. Ja tämä Jumalan poika poistui Jeesuksesta, eli ihmisestä, ennen Jeesuksen kuolemaa. Eli tällä tavalla siis tämä Jumalan poika ja Jeesus eivät ole sama tyyppi, vaan Jumalan poika on jonkinlainen henkiolento, joka on mennyt tähän Jeesus-nimiseen ihmiseen. Eli tällä tavalla, koska tämä Jumalan poika on poistunut tästä ihmis-Jeesuksesta ennen tämän ihmis-Jeesuksen kuolemaa, niin Jumalan poika ei ole myöskään koskaan oikeasti kuollut, vaan se kuolema oli harhaa. Ja tämä on nyt sitten ristiriidassa tämän yleisen kirkon opin kanssa, koska yleinen kirkko opettaa, että Jeesus oli tosi Jumala ja tosi ihminen. Eli Jeesus eli Jumalan poika, eli Jeesus oli se Jumalan poika oikeasti, ja että Jeesus oli oikeasti ihminen, ja että Jeesus myös oikeasti kuoli siellä ristillä. Ja tämä oli siis nyt se kirkon virallinen kanto. Ja tästä syystä, koska markionilaisuus ja doketismi kielsi tämän Jeesuksen ihmisyyden, niin se oli harhaoppi katolisen kirkon mielestä. Sitten kolmas oppi, joka tohon aikaan oli olemassa, on sellainen kuin monofysitismi. Ja tämän monofysitismin opin mukaan Jeesuksella on vain yksi luonto, ja se luonto on jumalallinen. Eli Jeesus ei ollut todella ihminen, vaan Jeesus on vain jumalallinen. Kun taas tämän katolisen kirkon opin mukaan Jeesuksella on kaksi luontoa. Eli Jeesus on sekä ihminen että Jumala, mutta samanaikaisesti. Ja tästä syystä monofysitismi, koska he oli sitä mieltä, että Jeesuksella on yksi luonto eikä kaksi, niin tämän takia monofysitismi oli sitten harhaoppi.
Sitten toinen tämmöinen aika vaikutusvaltainen kristinuskon suuntaus tuohon antiikin aikaan on sellainen kuin areiolaisuus. Ja areiolaisuus oli sellainen, joka sitten siellä alkukirkon aikoina lähti sitten leviämään Eurooppaan. Se on tiettäkö myös mielenkiintoista, että mitä tapahtui sitten, kun kristinusko lähti leviämään Eurooppaan. Koska tässä antiikin aikanahan me puhutaan, tai me pysytään vielä siellä Välimeren alueella, mutta sitten myöhemmin kristinusko lähti leviämään Eurooppaan, ja se on sitten jo jännä juttu, mitä sitten tapahtui. Mutta näissä striimeissä me ei siihen enää mennä. Mutta tosiaan areiolaisuus oli tämmöinen aika iso suuntaus tähän aikaan, ja esimerkiksi se areiolaisuus levisi germaaneille, eli nykyisen Saksan alueelle. Ja tämän areiolaisuuden mukaan Jeesus ei ollut jumalallinen ollenkaan, vaan Jeesus oli tavallinen ihminen. Hän oli muiden ihmisten tapaan luotu olento, ja hän ei ollut jumalallista alkuperää. Opin mukaan poika on eri olemusta kuin isä, ja poika eli Jeesus on siis Jumalan alapuolella. Ja tämä areiolaisuus hylkää niin sanotun kolminaisuusopin. Ja tämän kolminaisuusopin mukaan Jumalalla on kolme persoonaa, jotka on kaikki samaa olemusta. Ja nämä kolme persoonaa ovat isä, poika ja pyhä henki. Ja tämä yleinen kirkko eli katolinen kirkko edustaa tätä kolminaisuusoppia. Kun taas tämä areiolaisuus, niin heidän mukaansa niin kuin, isä ja poika on eri olemusta, eivät samaa olemusta. Ja tästä syystä siis katolinen kirkko julisti areiolaisuuden niin harhaopiksi. Sitten oli sellainen suuntaus kuin nestoriolaisuus, joka oli kautta on myös itsenäinen kirkko. Käsittääkseni se on vieläkin olemassa jossain päin maailmaa. Tämä nestoriolaisuus esimerkiksi silloin alkuaikoina levisi Kiinaan, eli niin kuin nestoriolaisuus oli siis ihan oma kirkkonsa. Ja tämän nestoriolaisuuden opin mukaan Jeesus oli ihminen, joka oli saanut jumalallisia ominaisuuksia, koska Jumala oli asettunut asumaan Jeesukseen. Eli tämän opin mukaan Jeesuksella on kaksi erillistä persoonaa. Eli on jumalallinen persoona ja inhimillinen persoona. Kun taas tämän katolisen kirkon opin mukaan Jeesus on yksi persoona, joka on samanaikaisesti Jumala ja ihminen. Mutta nestorialaisuuden mukaan siis Jeesuksella on kaksi erillistä persoonaa. Katolisen kirkon mukaan Jeesuksella on yksi persoona. Ja tästä syystä sitten nestoriolaisuus julistettiin harhaopiksi. Sitten oli sellainen kuin pelagiolaisuus. Ja pelagiolaisuuden mukaan kasteessa ihminen saa anteeksi ainoastaan kastetta edeltävät synnit, mutta ei enää sen jälkeen tehtyjä syntejä. Ja katolinen kirkko vastusti tätä näkemystä, koska heidän mielestään armo on tosi tärkeä ja keskeinen käsite. Sitten oli sellainen näkemys kuin donatolaisuus. Ja nämä donatolaiset ei hyväksyneet piispojen arvovaltaa. Ja heidän mielestään sellaiset ihmiset, jotka on kerran kieltäneet uskonsa tai tehneet niin sanottuja kuolemansyntejä, niin heidät piti lopullisesti erottaa kirkosta ja heitä ei enää pidä ottaa koskaan takaisin kirkkoon. Ja katolinen kirkko siis sen armon käsitteen takia vastusti näitä tämmöisiä näkökantoja. Ja kurkataan seuraavaksi uskon tunnustuksia. Olette kaikki varmasti kuulleet joskus sellaisesta asiasta kuin uskon tunnustus, mutta jos et aktiivisesti pyöri kirkossa, niin sulle niiden sisältö on ehkä jäänyt vähän epäselväksi. Kurkataan niitä seuraavaksi, mutta tässä kohtaa pidetään vessatauko. Eli pari minuuttia. Eli tosiaan, äsken puhuttiin noista erilaisista harhaopeista, ja mitä näiden kautta nyt tulee aika selväksi, niin on se, että tosiaan monet tuollaiset niin kuin opilliset seikat ei tuolloin alkuseurakunnan aikaan siis todellakaan ollut niin kuin itsestäänselviä. Et ei ollut todellakaan itsestäänselvää, että mikä se on se uskonnon toi opillinen sisältö, ja sen takia käytiin tällaisia kiistoja. Joten sen takia syntyi nämä niin sanotut uskon tunnustukset. Ja ne syntyi tarpeesta tiivistää tämän uskon opin keskeinen sisältö.
Eli tota, uskontunnustuksen siis tarkoitus on tiivistää sen uskon opin keskeinen sisältö. Kristillisessä kirkossa on olemassa 3 uskontunnustusta, jotka on kaikki peräisin tältä oppikiistojen aikakaudelta vuosilta 300 ja 400 jälkeen ajanlaskun alun. Ja nämä 3 uskontunnustusta on apostolinen uskontunnustus, Nikean uskontunnustus ja Athanasiuksen uskontunnustus. Mutta tätä Athanasiuksen uskontunnustusta ei käytetä Jumalan palveluksissa, joten sen takia siitä ei välttämättä ihmiset ole kuullut. Myös siinä on eroja, että mitkä kirkkokunnat hyväksyy mitkäkin uskontunnustukset. Et jos mä muistan oikein, niin ortodoksinen kirkko hyväksyy ainoastaan ton Nikean uskontunnustuksen, mutta ei näitä muita. Eli siinä on niinku eroja. Ja kurkataan näitä sisältöjä. Koska nyt tämän harhaoppikiistan varjolla, niin tämä uskontunnustusten sisältö tulee itse asiassa aika mielenkiintoiseksi. Katsotaan. Ja kurkataan erityisesti tätä Nikean uskontunnustusta. Mitä siinä sanotaan? Siinä sanotaan, että me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, bla bla bla, tämä jatkuu, sitä on ihan sikapitkä, mä en nyt lue tätä kokonaan. Syntyi ihmiseksi, kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista 3. päivänä, niin kuin oli kirjoitettu, astui ylös taivaisiin, istuu isän oikealla puolella, eli täällä korostetaan siis tosiaan sitä, että toi Jeesus ei ole luotu. Hän on ollut olemassa jo ennen aikojen alkua tämän Jumalan eli isän rinnalla. Ja hän on todella syntynyt ihmiseksi ja hän on todella kuollut ja haudattu. Ja sitten jos me katsotaan Athanasiuksen uskontunnustusta, joka on siis 400-luvulta jälkeen ajanlaskun alun. Tämä on ihan älyttömän pitkä, että mä en lue tätä kokonaan. Mutta mä luen täältä pätkiä, koska nämä on mielenkiintoisia nyt tässä harhaoppikiistojen valossa. Sen, joka tahtoo pelastua, on ennen kaikkea pysyttävä yhteisessä kristillisessä uskossa. Sitä on noudatettava kokonaisuudessaan ja väärentämättä, joka ei niin tee, joutuu epäilemättä iänkaikkiseen kadotukseen. Me palvomme yhtä Jumalaa, joka on kolminainen, ja kolminaisuutta, joka on yksi Jumala, persoonia toisiinsa sekoittamatta ja jumalallista olemusta hajottamatta. Isällä on oma persoonansa, pojalla oma ja pyhällä hengellä oma, mutta isän ja pojan ja pyhän hengen jumaluus on yksi. Yhtäläinen on heidän kunniansa ja yhtä ikuinen heidän majesteettisuutensa. Sellainen kuin on isä, sellainen on myös poika ja pyhä henki. Isä on luomaton, poika on luomaton ja pyhä henki on luomaton. Isä on ikuinen, poika on ikuinen ja pyhä henki on ikuinen, eikä kuitenkaan ole 3 ikuista, vaan 1 ikuinen, niin kuin ei myöskään ole 3 luomatonta eikä 3 ääretöntä, vaan 1 luomaton ja 1 ääretön. Isää ei kukaan ole tehnyt, luonut eikä synnyttänyt. Poika on yksin isästä, häntä ei ole tehty eikä luotu, vaan hän on syntynyt. Pyhä henki on lähtöisin isästä ja pojasta. Häntä ei ole tehty eikä luotu, eikä hän ole syntynyt, vaan hän lähtee.
Isä on siis yksi, ei ole kolmea isää, poika on yksi, ei ole kolmea poikaa, ja pyhä henki on yksi, ei ole kolmea pyhää henkeä. Sen, joka tahtoo pelastua, on siis ajateltava kolminaisuudesta näin. Oikea oppi on tämä. Sitten tämä jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu ja jatkuu. Mutta siis tässä korostetaan siis tosiaan sitä, että nämä ei ole luotuja. Kenestä kukakin lähtee ja he ovat yksi. Ei ole olemassa kolmea, vaan on yksi. Ja se, että miksi näissä uskontunnustuksissa on tällaisia sanamuotoja, johtuu näistä oppikiistoista. Koska siihen aikaan, kun nämä on tosiaan tehty nämä uskontunnustukset, niin oli ihan oikeasti olemassa sellaisia kilpailevia, siis jopa kirkkokuntia, jotka olivat näistä asioista eri mieltä. Mikä on jännä. Joku huutelee mun maitopurkeista tuolla. Mä näköjään unohin laittaa ne roskikseen. Joo, siis ne on semmosia, että ne vähän valuu alaspäin, että mä voin laittaa ne roskiin. Kaikkea tekin kiinnitätte huomiota. Tässä on hei mun keittiön pöytä tässä takana. Siellä näkyy keittiön asioita. Joo, eli nämä, että mistä sitten lopulta tuli tämmöinen virallinen kirkon oppi, niin näähän on lopulta sopimuskysymyksiä. Koska esimerkiksi tämä areiolaisuus, joka siis oli tämmöinen niin kuin kilpaileva oppi tähän alkukirkon aikaan, niin mä toistan vielä, että mitä areiolaisuus opetti, niin tämän areiolaisuuden opin mukaan Jeesus ei ollut jumalallinen, vaan hän oli muiden ihmisten tapaan luotu olento ja hän ei ollut jumalallista alkuperää. Tämän opin mukaan poika on eri olemusta kuin isä, ja poika eli Jeesus on siis Jumalan alapuolella. Ja tämä areiolaisuus siis hylkää tämän kolminaisuusopin, jonka mukaan Jumalalla on kolme persoonaa, jotka ovat kaikki samaa olemusta. Niin areiolaisuus hylkää siis tämän kolminaisuusopin. Ja mutta kun sä lueskelet Uuden testamentin tekstejä, niin tämä areiolaisuus on itse asiassa tosi ymmärrettävä tulkinta, koska pelkästään Matteuksen ja Markuksen evankeliumeja lukemalla, jotka on siis virallisia Uuden testamentin tekstejä, niin näiden perusteellahan on siis ihan erittäin helppoa päätyä tällaiseen johtopäätökseen, mitä tämä areiolaisuus tekee. Jotenka tästä sitten seuraa sellaisia hyvin mielenkiintoisia spekulaatioita, että toi kristinuskohan olisi teoriassa voinut kehittyä ihan täysin erilaiseksi. Ja sitten mä rupesin kanssa sitä miettimään, että minkä takia just tämä kolminaisuusoppi niin tuli valtavirraksi. Et mikä tämän kolminaisuusopin niin kun se historia on, että mistä tämmöinen oikeastaan on edes tullut. Kun tosiaan tämä areiolaisuuden tulkinta on siis ihan niin kun täysin ymmärrettävä pelkästään niiden Uuden testamentin tekstien perusteella. Mutta se, että miksi joku tietty oppi on tullut valtavirraksi kirkossa, niin siihen tosiaan liittyy aika paljon kaikkea politiikkaa ja tuollaista, että ne opit ei vaan tullut jostakin näin, vaan siihen liittyy niin kuin tosi paljon niin kuin niiden sen aikaisten ihmisten sitä sellaista keskinäistä toimintaa ja politiikkaa ja sitä, että kuka oli suosittu ja kuka ei ollut suosittu, miksi hän oli suosittu, miksi joku toinen ei ollut suosittu ja näin päin pois. Että se on, niin kuin, se on aika jännää, sit kun lähtee kunnolla pureutumaan siihen historiaan, että niin kuin mistä nämä näkemykset on tullut ja miksi juuri niistä on tullut valtavirtaa, niin kuin minkälaisten tapahtumien kautta. Eli tosiaan näissä on niin kuin sellainen prosessi näiden taustalla, että miksi se muotoutuu tietynlaiseksi. Mutta siis tiivistetysti ja pohjimmiltaan kaikki nämä tällaiset oppikysymykset on sopimuskysymyksiä. Mun mielestä monet muutkin näistä näkemyksistä, mitä tohon aikaan oli pinnalla, niin myös ne on perusteltuja. Jotenka tämä on tästä jännää sitten tällaista politiikkaa, että mihin tämä sitten meni, tämä meininki sitten lopulta. Ja mä en tiedä teistä, mutta mun mielestä nämä tällaiset oppikiistat tuntuu tosi hengästyttäviltä. Suorastaan läkähdyttäviltä. Et kun mä käsikirjoitin tätä striimiä ja kävin läpi noita oppeja, niin mulle tuli ihan sellainen fiilis.
Ja siis nämä tuntuu niin kuin läkähdyttäviltä nimenomaan sellaisella negatiivisella tavalla. Ja näitä tällaisia oppikiistoja tuli sitten seuraavien vuosisatojen aikana jatkuvasti lisää. Ja näitä on ollut ihan koko kirkon historian ajan. Ja näitä käydään näitä oppikiistoja vielä tänäkin päivänä, yhä edelleen, ihan jatkuvasti. Ja tällaisia niin kuin suuria oppikiistoja on ollut tuossa kirkon historian aikana kans useita. Kaikki varmasti tietää sellaisen jutun, mikä tapahtui vuonna 1054, kun katolinen ja ortodoksinen kirkko erkaantui kahdeksi erilliseksi kirkkokunnaksi. Eli ennen vuotta 1054 oli ollut olemassa vain yksi kristillinen kirkko, mutta tällöin keskiajalla sitten tuli kaksi toisistaan poikkeavaa kirkkokuntaa, eli katolinen ja ortodoksinen kirkko. Mutta tämä tosiaan tapahtui vasta keskiajalla, mikä on jännä. Ja sitten kaikki tietää sitten sen, että mitä tapahtui 1500-luvulla, jolloin tapahtui tämä uskonpuhdistus. Ja uskonpuhdistuksessa 1500-luvulla on sitten syntynyt protestanttiset kirkot. Ja tämä meikäläinen luterilainen kirkko on syntynyt tässä uskonpuhdistuksessa. Ja sitten 1800-luvulla tuli sitten aika paljon näitä herätysliikkeitä. Mutta ihan sieltä alusta asti, aivan sieltä alkukirkon, niin kuin siitä lähtien, kun ihmiset on ruvennut muodostamaan noita seurakuntia siellä, ihan siis heti siinä Jeesuksen kuoleman jälkeen, niin on ruvennut tulemaan tällaisia oppikiistoja. Ja varsinkin sitten siinä kohtaa, kun siirrytään myöhäisantiikista sitten sinne keskiajalle, niin myös keskiajalla oli siis ihan jatkuvasti kaikkea siis tällaisia siitä valtavirtaopista irtaantuneita tyyppejä, jotka välillä siis jopa perusti heidän ihan omia seurakuntia ja jopa omia kirkkoja, mutta ne sitten niin kuin historian saatossa niin on sitten niin kuin kuihtuneet ja lakanneet olemassa. Ja sitten se kirkon valtavirta on sitten se, mikä on niin kuin jatkanut kulkuaan. Mutta myös siihen on tapahtunut erilaisia opillisia tarkennuksia sitten niin kuin vuosisatojen kautta vuosituhansien aikana. Ja eli niin kuin tämä homma ihan alkujaan sit lähti siitä, mistä puhuttiin edellisessä striimissä. Eli edellisessä striimissä puhuttiin siitä, miten se ihan ensimmäinen kiista oli se, että tarvitseeko kristittyjen noudattaa Mooseksen lakia. Et se oli niin kuin se ensimmäinen. Ja sitten sen jälkeen alkoi sitten tulla näitä kilpailevia oppeja, vaikka kuinka paljon. Ja yhä edelleen jatkuu tämä meininki, että tämä ei lopu ikinä. Ihmiskunta ei niin kuin kerta kaikkiaan ikinä pääse yhteisymmärrykseen siitä, että mikä on todellista oppia. Ja multa itseltä loppuu mielenkiinto uskontoon tällaisten oppikiistojen kohdalla. Mun mielestä tällaiset pyörittelyt, tällaiset tosi abstraktit pyörittelyt, niin ei ole kiinnostavaa. Mä en ole kiinnostunut näistä pyörittelyistä. Ja mä oon niin kuin täysin välinpitämätön suorastaan tällaisia oppipyörittelyjä kohtaan. Et mulle nämä niin kuin tuntuu tosi semmoisilta, niin kuin, että mä en niin kuin, mihin taas sitten ehkä heijastuu se, että mulla tosiaan ei ole henkilökohtaista uskoa itsellä. Mä en ole uskovainen. Ja tällaisessa asiassa se nyt sitten näkyy, että mä en ole uskovainen, koska tällaiset oppipyörittelyt on mun mielestä siis niin epäkiinnostavia. Että se niin kuin, mä oon välillä lukenut niitä, koska mun mielestä se on niin kuin psykologisesti ja kulttuurisesti kiinnostavaa, että minkälaisia erilaisia tulkintoja ihmiset voi tehdä asioista, mutta se, että lähdetään sellaisella henkilökohtaisella tasolla sit ottamaan kantaa, että tuo ei ole totta, tämä on niin kuin oikein, niin se on sitten sellainen, mihin mä en halua lähteä. Ja tämän takia mä oon itse tosi neutraali monia tällaisia niin kuin eriäviä oppeja kohtaan. Et mähän siis ihan iloisesti käyn kylässä eri kirkkokunnissa ilman mitään ongelmaa. Kun taas sitten joillekin muille ihmisille tämä saattaa just olla niin kuin siis se niin kuin maailman tärkein asia, että mikä on se oikea oppi. Ja se on sitten se, missä mä sitten eroan niin kuin näistä, jotka on sitten oikeasti uskovaisia. Mutta mitä mieltä te olette? Miltä teistä kuulosti tämä kaikki, kun mä luettelin noita erilaisia oppeja? Onko teillä joku mielipide näihin asioihin?
mulle tietenkin aina välillä tulee sellaisia viestejä ja sellaisia kommentteja, missä joku oikein jyrkästi ottaa kantaa just tämän tyyppisiin asioihin, mutta niin kun mulla itsellä niin näiden asioiden kohdalla loppuu mielenkiinto niin uskontoa kohtaan. Mulla ei muuta tänään. Et mä lopetan nyt tähän tämän. Tämä kristinuskon historiahan jatkuu näiden tämän myöhäisantiikin tapahtumien jälkeen niin erittäin mielenkiintoisena, koska tämän jälkeen tulee sitten seuraava vaihe kristinuskon historiassa, ja se on se, kun kristinusko lähti leviämään Eurooppaan. Ja se on siis aivan oma historian vaiheensa tässä kristinuskon historiassa. Mutta mä en nyt näissä striimeissä niin mene enää siihen, että se on kokonaan oma aiheensa. Mutta jos sua kiinnostaa, niin mä kerron yhden kirjan, joka on tosi hyvä. Eli on olemassa tämmöinen suomalaisen tutkijan tekemä kirja kuin Kristinuskon historia, kirjoittanut Kaarlo Arfman. Niin tässä kirjassa keskitytään siihen, että mitä tapahtui sen antiikin jälkeen. Ja tämä löytyy ihan kirjastoista, niin suosittelen lukemaan, että jos kiinnostaa sitten se seuraava historian vaihe kristinuskon historiassa. Ja me ollaan nyt näissä striimeissä puhuttu antiikista, ja jos sua kiinnostaa se antiikin historia, niin siihen taas on hyvä tämä, eli kristinuskon synty, kirjoittanut Lars Aimelaus. Ja tämä tosiaan kertoo vain siitä niin kuin antiikin Rooman aikaisesta. Mutta sittenhän siinä, mikäs vuosi se oli, kun sitten Rooma hajosi sitten lopulta. Ja sen jälkeen alkoi sitten toi uusi historian vaihe. Ja tämä kirja sitten kertoo, että mitä sen jälkeen tapahtui. Mutta sellaista mulla tänään. Mulla ei muuta. Chillaillaan tässä vielä hetki. Mä lueskelen vähän teidän kommentteja. Ja vaihdetaan muuten tätä musiikkia. Tähän päättyvät joulun ajan erikoisstriimit, ja seuraavaksi palataan taas vähän toisenlaisiin aiheisiin. Seuraavan kerran erikoisstriimejä on nyt näillä näkymin pääsiäisenä, jolloin sit puhutaan lisää sit juutalaisuudesta ja sit niistä pääsiäiseen liittyvistä tapahtumista. Et ne pääsiäishommat mä nyt sit skippasin niin näissä joulustriimeissä. Katsotaan, saanko mä käsiini sen yhden tosi hyvän kirjan, jossa se tutkija tulkitsee tosi mielenkiintoisella tavalla noita juutalaisuuden oppeja. Mutta alustavasti jatketaan meininkäjä silloin pääsiäisenä. Ja nyt palataan sitten toisiin aiheisiin. Mutta ensi viikolla, ihan ilmoitusasia, niin ensi viikolla ei ole striimiä. Mulla oli tosiaan... Meni hirveästi aikaa nyt näiden erikoisstriimien käsikirjoittamiseen, ja mä huomaan, että mulla on nyt pieni sellainen striimikäsikirjoitus burnout tällä hetkellä. Mun on pakko pitää ensi viikko vähän taukoa, ja sitten jatketaan sitä seuraavalla viikolla. Eli mikäs päivämäärä se nyt on sitten? Apua, tää mun kalenteri on hanurista, joka on tässä tabletissa. Mä kurkkaan täältä toisesta kännykästä. Elikkä 19. päivä. Perjantai, kun palataan normaaliin striimin aikatauluun kello 17 illalla. Ja ensi viikolla, eli 12. ensimmäistä, niin ei ole striimiä, mutta 11. päivä on. Jatketaan silloin striimailuja. Mulla on vieläkin mun joulun aikana kuvatut vlogit editoimatta, niin mä haluaisin ne postata sitten ensi viikolla, että saisiks mä ne editoitua ensi viikolla ne vlogit. Mä siis on joulukuussa kuvannut ihan hirveästi vlogeja, mutta mulla ei ollut aikaa editoida niitä. niin mä haluaisin ne nyt sitten postata. Joo, siis. Joku sanoi, että eikö sametti ookin ihana, kun se on niin aito ja täpinöissään aina. Oonks mä täpinöissäni?
No, ehkä me tietyistä aiheista puhuttaessa olen. Kauhea sähellys, kun tiputin äsken 2 kananmunaa matolle. Oh shit! Miten sä sait tiputettua 2 kananmunaa matolle? Teet sä munakasta tai jotain siellä? Joku kysyy, kumpi Rooma hajosi, Itä- vai Länsi-Rooma? Siis se antiikin aikainen se iso Rooman valtakunta hajosi, eli se jakaantui ensiksi Itä- ja Länsi-Roomaan, ja sen jälkeen Länsi-Rooma kokonaan katosi ja hajosi, ja ainoastaan Itä-Rooma jäi sitten elämään. Mutta mä en nyt muista niitä vuosilukuja, että tähän siis kristinuskon historiaan liittyy hirveästi myös tällaista yleistä niin kuin poliittista historiaa. Niin mä en nyt muista niitä päivämääriä ulkoa, että mitä tapahtui milloinkin ja minkä yhteydessä ja tälleen. Että tosiaan siis länsimaiden historia on kristinuskon historiaa ja vastaavasti kristinuskon historiaa on länsimaiden historiaa. Eli ne on niinku kietoutunut toisiinsa täysin erottamattomasti. Ja molemmat on kytköksissä toisiinsa ja molemmat on vaikuttaneet toisiinsa. Mutta mä en nyt lukenut. Tai niin kuin en kerrannut niitä Rooman hajoamisen niitä historian aikoja ollenkaan, kun mä päätin jo silloin alussa, että mä en niin kuin näissä striimeissä mene siihen. Mutta siinä kirjassa tosiaan, siinä Carlo Arfmanin kristinuskon historiakirjassa puhutaan siitä, että jos kiinnostaa, niin etsi se kirja käsisi. Tuossa on mainittu description boxissa niin kirjat, joita mä oon käyttänyt lähteenä, niin niistä tosiaan se Arfmanin kirja on se, joka kannattaa lukea. Mutta joo, toistan vielä tosiaan, että ensi viikolla ei ole striimiä. Ja jatketaan silloin, oliko se nyt 19. päivä, minkä mä sanoin, että jolloin on sitten seuraava striimi. En tiedä vielä mistä aiheesta, mutta katsellaan. Liittykää klubiin, tulkaa chattailemaan meidän kanssa sinne Discord-ryhmään. Siihen löydät linkin sieltä yhteisösivulta, jäsenyyssivulta sen jälkeen, kun liityt klubiin, niin sulle aukeaa sellainen jäsenyysvälilehti tänne kanavalle, missä on sit linkki sinne Discordiin. Ja pääset sitten katselemaan myös sellaisia videoita, jotka näkyy ainoastaan klubilaisille. Mutta joo, mahtavia perjantain jatkoja kaikille. Oikein mahtavaa viikonloppua myös. Mä häippasen tästä nyt tosiaan syömään ja tonne ulos. Joku kysyy, tuleeko joskus ruuantekovideoita? Olemme miettinyt jotain pullastriimejä ja tollaisia, mutta sitten niiden toteutus on vaan vähän jäänyt tässä. Kyllä mä varmaan, koska mua nyt kiinnostaa tällaiset terveysjutut ja kaikki tollaiset, niin mähän oon tehnyt niitä aikaisemmin, niitä ruokavideoita, niitä on jonkin verran tällä kanavalla, mutta ei kovin montaa, niin varmaan jatkossa tulee jotain hyvinvointiterveysaiheisia videoita ja silleen. Tai sitten just jotain, että mä leivon pullaa ja puhun samalla jotain. Joku heti liittyi klubilaiseksi. Mahtavaa. Mutta joo, mä häippäsen nyt tästä tosiaan. Vielä kerran, kiitos kun tulitte paikalle. Tämä oli tosiaan nyt viimeinen tällainen erikoisstriimi, että jatketaan siitä seuraavaksi muista aiheista. Ja pääsiäisenä sitten alustavasti jatketaan näitä erikoisstriimejä. Mahtavaa päivän jatkoa kaikille. Moi moi!